tulee virralle vähän terille, mutta loistavasti Haaparanta sen itselleen kaivaa, saa linjatuomari avustuksella kiekon itselleen, ei onnistu sillä mitään tekemään. Lopulta se pomppii Roope Reinille, joka ampuu, ja Steiske aloittaa siitä illan ensimmäisen torjunnan. Siitä mennään polkasta Santeri Haakana kiekon kanssa eteenpäin, mutta ei löydä tarvittavaa tilaa eikä pääsekään sieltä kiekolla sitten lopulta yhtään mihinkään. Nyt tulee Mika Tapio, pääsee rystyllä koittamaan ja hyvin lähellä on, mutta Steiskel selviää. Tai selvittääkin itse asiassa aika hyvinkin tämän tilanteen ja nyt mennään sitten kovin jo toiseen suuntaan Topias Kaski. Jokinen menee nyt päätyyn kiekkoon hakemaan ja siellä on itse asiassa tosi paljon hokkipelaajia alas tullut näin. Hokkikiekon saa Kosken korva, on nää kyllä käsittämättömiä menetyksiä! En mä ymmärrä, kun se ei oo ihan edes illan ensimmäinen. Lilja Moore nyt tää ei haittaa millään tavalla. Hän sanoi, että kyllä mä se sit ottaa voin, jos se teille kelpaa ja peli 1-0. Steiskel ei tiedä mitä siinä tapahtuu. Tää Vähäkangasta kohden kiekko ei jää vaan Vähäkankaalle saakka. Ei sit pääse tästä raitipelaa ja Vähäkankas itseään laukaisu paikkaan vapaaksi pelaamaan. Topias Kaski. Kassan siinä maalin edessä. Vähäkangas ampuu, se jää blokkiin. Siinä ei oikein laukaisupaikkaa olekaan. Ohtonen. Kovaa menee Tuto jälleen tähän tilanteeseen. Nyt on aukeamassa erinomainen paikka! Ja erinomainen on myöskin laukaus! Se lähtee kyllä todella terävästi ja aivan siihen etuyläkulmaan. Idea laidasta, mutta Kasper Heinänenkään ei tähän kiekkoon pääse ja sen Jokinen swingaakin sen ränniä pitkin keskialueelle. Siinä oli jonkunnäköinen mahdollisuus. Tuto tulee nyt kiekolla alueelle. Ronkainen heittää takatolpille! Ei mene! Ei mene, mutta onpa upea kiekko jälleen, minkä Ronkainen sinne pelaa. Ei vaan saa käännettyä sitä sieltä nähdäkseni Pennanen. Steiskeleitä nyt irtokiekko tulee ja se sinne vähän tommosella aamujäiden riparikisa metodilla pelataan, mutta Koponen ei pääse ampumaan, se ei tuhannelle saakka. Koponen röyhkeästi Koponen siihen keskustaa, tulee Steiskel. Hän on aivan eri planeetalta tällä hetkellä, kun kukaan muu tuolla jäällä. Meinaa hokkipelaajat ei saa tuossa edessä yhtään mitään aikaiseksi. Steiskel hoitaa tilanteita toisensa jälkeen. No, aika raskas ottelu kyllä hänellä menossa. Joutuu todella paljon liikkumaan. Pennanen ylittää keskialueen, pelaa Miku Ronkaiselle! Menee se sinne loppujen lopuksi, se on tuuletuksesta päätellen, se on Pennanen. Paljon on ollut näitä vääntötilanteita. Tästä Tuto nyt kiekon hetkeksi saa, mutta samantien Hokkisen ryövää nyt on loistava paikka, mutta aivan keskelle maalia lähtee Jeeli Lehtisen laukaus. Tuto vaihtaa tässä miehiään, siinä on loistava tasoituspaikka Hokille. Mutta tällä kertaa ei maistu. Tapio. Koponen pääseekö? Ei pääse, mutta Hokki pääsee nyt aina paras pelaaja on se, mutta Eve Vuori on vielä parempi! Kyllä aika usein näissä tilanteissa Suni nostaa kädet kattoa kohti. Ronkaiselle, Ronkainen lähtee liikenteeseen, Vuori katselee, että mahtaisiko tästä tulla hänelle syöttöpiste. Jos siitä tulee maali, niin tulee ja sinne palaa Vuori ja syöttöpiste. Ronkainen. Markkula. Ronkainen. On se järjetön toi syöttö. Loistava myöskin Tuhkasen laukaus. Mutta on toi Ronkainen vaan. Se on vähän eri. Hän on niin sanotusti different breed. Aivan järjetön peluri. Nimenomaan peluri. Näin lähtee sitten Sunin kautta tämä ylivoima pyörimään. Heinänen, Homjakovs. Koskenkorva odottaa viivassa. Heinänen. Hokki maali siis tyhjänä. Suni. Koskenkorva ampuu. Se menee maaliin. Onko se
Jere Ohtonen. Tuossa joutui oikeasti vähän niin kuin miettimään sitä lapakulmaa, että sen saa varmasti ohjattua tuonne maalin kattoon, sillä kiekko tulee 2 km/h. Ei se paljon ohi mene. Viimeinen 10 sekuntia. Pelistä menossa ja se on paitsio, joten ei taida kyllä hokilla sekunnit riittää. Niitä alle 2. 1:20 on pelikellossa aikaa jäljellä, joten hiukan nyt jää taka-ajo piippuun. Se oli hyvällä mallilla, mutta sitten tuli väärä vaihto, rangaistus, ja siihen se sitten tällä kertaa tuhraantui. Siinä se oli. Tuto ottaa 3 pinnaa erittäin tiukan kamppailun jälkeen. Ei missään tapauksessa helpolla tule tämä. Staiskelille 32 torjuntaa. Emil Vuorio torjuu 11 kertaa, ottaa voiton. Avauserässä maaleja 2. Topias Liljamo ensi alivoimalla ajassa 16.46. 59 sekuntia tämän jälkeen Topias Kaski tasoitti.